Seuraavaksi. No niin, Kaisa. Kysymys kuuluu, onko sinua ikinä hypnotisoitu? Ei. Ei, okei. Okay. Onko mikki päällä? Kuuletteko? No niin, nyt. Ei ole. Kuuletteko? Sano tsup tsup. No niin, nyt. Hyvä. Ei ole hypnotisoitu. Ei. Hyvä. No niin, sä varmaankin tiedät, että on kahdenlaista hypnoosia. On fyysistä hypnoosia sekä psyykkistä hypnoosia. Ja tänään mä ajattelin, että me voitaisiin kokeilla sun kanssa tällaista fyysistä hypnoosia. Okei. Okay. Ja mä oon tuonut mukanani lusikan, jonka avulla mä nyt demonstroin, mitä sulle kohta tulee tapahtumaan. Okei. Eli jos ajatellaan, että tämä lusikka on täydellisessä tasapainossa mun kahden sormen välissä. Jos toisen sormen ottaa pois, on lusikka edelleen täydellisessä tasapainossa. Ja se johtuu siitä, että lusikan pää on painavampi kuin loppuosa lusikkaa. Eli kohta, Kaisa, sä joudut hieman tällaisen samanlaiseen asentoon kuin tämä lusikka. Ja et tietenkään mun sormen varassa, mutta mä oon tuonut mukanani muutaman puutarhatuolin ja tällaisen lampun. Mä pyydän anteeksi, koska nämä on pikkusen huteria, mutta kyllä se siitä. Ja kohta mä pyydän sua, Kaisa, kiipeämään tämän lankun päälle ja makaamaan tämän lankun päällä ja keskittymään siihen, että sä hengität koko ajan nenän kautta sisään ja sun kautta ulos ja siirrät sun painoa sun jaloista, sun ylävartaloon ja lopulta kaikki paino päätyy sun niskaan sekä päähän. Okei? Okay? Okei. Luuletko, että onnistuu? En yhtään tiedä. No niin, juuri näin. Tää ei ole mikään helppo tehtävä. Eli juuri tämän takia meidän täytyy rentouttaa sut, laittaa semmoisen pehmeän, mukavaan, rentoon olotilaan. Mutta jotta tämä toimisi tavallaan turvallisesti, olisiko täällä ketään semmoista miestä, kuka me voitaisiin ottaa tänne turvamieheksi? Onko täällä ketään? Onko täällä joku, kenet sä haluat ottaa? Ei oteta ainakaan tätä. Ei. Ei. Olisiko otetaan joku semmoinen voimakkaan näköinen mies? Kuka olisi hyvä? Kuka olisi hyvä? Otetaanko Joo, hyvä. Joo, hyvä. Otetaan hänet. Yes. Joo, tosi hyvä. Tule tänne näin. Sinä, kuka olit siellä yli parilla, me päätettiin sun puolesta. Vaimosi idea. Hyvä. Eli kipität vaan tänne lavalle täältä kautta. Noniin, hyvä. Annetaan hänelle suuret aplodit. No niin. Kyllä tämä tästä. No niin, ja sun nimesi on Ilkka. Moi Ilkka, tule tänne näin. Eli Ilkka, sinun tehtäväsi on nyt toimia tässä hommassa turvamiehenä. Voit tulla tänne keskelle. Eli jos jokin asia menee väärin tai pieleen, se on Ilkka sinun vikasi. Mä en ota mitään vastuuta. Yleensäkään. Joo, kyllä. Ja sun tehtäväsi on nyt toimia niin, että kohta Kaisa hengittää sisään ja ulos ja rentoutuu. Jossain vaiheessa Kaisaa saattaa ruveta sanotaan pyörryttämään. Jos Kaisa yhtäkkiä pyörtyy tai haluaa kaatua, niin sun tehtäväsi ottaa Kaisa vastaan mun kanssani. Okei? Okay? Hyvä. Ja mä voin ottaa sen mikrofonin. Sä voit tulla Kaisa vaikka seisomaan tähän. Sulla ei ole korkkareita, eli kaikki on ihan ok. Voit seistä näin päin. Ja Ilkka sit siihen hänen taaksensa. Okei. Okay. Ja jos Kaisa kaatuu, sä otat hänet vastaan täältä. Joo, ja sä voit olla pikkusen lähempänä. Ei, joo, hyvä. No niin. Yes. Ja Kaisa, sun täytyy vaan hengittää sisään ja ulos ja keskittyä koko aika siihen, että sun paino siirtyy sun jaloista sun ylävartaloon. Okei? Okay? Alright. Hyvä. Mä laitan tämän mikrofonin hetkiseksi pois. Ja itse mä ajattelin tänään, että tää voisi olla hauskaa, että kun mä yleensä kellistelen aika paljon miehiä, mutta mä ajattelin, että tänään voitaisiin kellistää ihan nainen. Ja mä en usko, että tästä sit seuraa mitään jälkipyykkiä kämmöistä. Pistä jalat yhteen. Hyvä. Noin. Ja hieman tänne. Loistavaa. Ja sä unohdat kaikki täällä yleisössä. Sä et näe ketään täällä. Ja laitamme kohta musiikkia päälle. Ja sä kuuntelet vaan sitä musiikkia ja keskityt sun hengitykseen. Okei? Okay? Hyvä. Jos susta tuntuu, että sä kaadut, sä vaan kaadut suoraan maahan sinne ja menet makaamaan maahan. Kaikki on hyvin. Okei? Okay? Me otetaan sut vastaan. Hyvä. Laitetaan hieman musiikkia hypnoosille. Katsotaan sinne.
sä sun kautta ylös avat siltä. Aivan mieletön! Eilen todellista Kaisa ja Ilkka! Turvamies Ilkka, ihanaa! Kiitoksia! Mikä olo sulla on? Kaikki hyvin? No sanon minä samoin. Kiitoksia Kaisa, kiitoksia Ilkka. Olitte aivan loistavia. Kiitoksia hyvä yleisö. Mä olen Noora Karma ja mä kiitän teitä todella paljon kaikista avustuksesta ja olitte oikein ihana yleisö. Hyvää Jämsää! Kiitoksia!